Joo, tervehdys. Tämä on huvittava tällaisen otsakkeen alla, miten monta erilaista näkökulmaa saa, saa tähän niin kuin asiaan. Yllättäen tämä mun näkökulma on aika semmoinen niin kuin makro, koska se on se, mistä näkövinkkelistä me tarkastellaan tätä asiaa, tai minä meillä tarkastelen. Tuossa just osui silmiin sellainen tilastotieto, että vähän vajaa kolmasosa tällä hetkellä siis suomalaisista asuu pääkaupunkiseudulla, siis tästä laajasta ajateltuna Helsingin seutukunta, ja yli 60% 10 suurimmalla kaupunkiseutukunnalla. Ja tämä on tavallaan sellainen ehkä sellainen niin kuin taustatieto, jota on niin kuin hirveän hyvä pitää mielessä, kun me mietitään niin kuin koulutusjärjestelmää ja systemaattista osaamisen kehittämistä. Ehkä sen takia, että itse paljon tarkastelen asioita nimenomaan tällä niin kuin makrotasolla, ja silloin tukeudutaan sit tietysti makrotietoihin. Ja sen takia aina tavallaan niin kuin miettii sitä, että mikä on niin kuin realistista, mikä on kustannustehokasta, ja koska myös tällä hetkellä teen aika paljon töitä sekä niin kuin työttömyysturvan, työvoimakoulutuksen, sitten myös on meillä niin kuin tekemässä tätä sosiaaliturva-uudistusasiaa, niin yhä enemmän mä huomaan, että ajattelen nimenomaan näitä erilaisia palvelujärjestelmiä ja toimeentulon turvaavia muotoja, jotka meillä on niin kuin ihan jäätävän siilomaisia. Ja mulla on oikeastaan vaan niin kuin yksi ainoa ja tärkeä viesti, joka liittyy juuri tähän. Tämä kuva nyt niin kuin kertoo hyvin sitä kieltä, että perusasteen tutkinnon suorittaneiden osuus, mitä sille on tapahtumassa tai tapahtunut, ja huomataan, että sinällään tässä suhteessa nämä erilaiset seutukunnat on aika tasa-arvoisessa asemassa keskenään. Eli nämä erot ei ole mitenkään kauhean suuria, ne on pienentynyt. Edelleen vielä siis se, mikä on niin kuin eräs ongelman keskeinen ydin, on se, että meillä tosiaan perusasteen varassa olevia on ihan hirvittävä määrä. No sitten jos me katsotaan korkea-asteen tutkinnon suorittaneita, niin me nähdään se sama kuva niin kuin hyvin peilikuvana. Ja nähdään nämä erot. Ja tämä on tavallaan sitä maastoa, missä me ollaan sit niiden ongelmanratkaisujen kanssa tekemisissä. Ja tämä, jos me katsotaan työttömyysasteita, niin meillä on eroja maakunnittain. Eli toisin sanoen ne toimet, joita sitten ja joilla pitää auttaa jo ikään kuin työelämästä tipahtaneita, niin maakunnat on siinäkin suhteessa aika erilaisessa tilanteessa keskenään. No, saa nähdä, miten maakuntauudistukselle käy, mutta kaiken kaikkiaan tämä tulee olemaan ihan hirvittävän kiinnostavaa nähdä, mitä tälle niin kuin kokonaisuudelle seuraavan 8 vuoden aikana tapahtuu. Et miten nämä palvelut tullaan järjestämään ja miten onnistutaan eri puolilla Suomea. Mutta se on joka tapauksessa selvää, että nämä ei ole veljiä keskenään, nämä maakunnat. Niiden elinkeinorakenne on hyvin erilainen ja myöskin sillä tavoin se problematiikka on aika erityyppinen. Ja siis on se ihan hirveän hämmentävää, että sit meillä on jo esimerkiksi joku Keski-Pohjanmaa, jossa niinku työttömyysaste on 5,5, joka on niinku sitä, niinku jos katsoo korkeasti koulutettuja, niin sitä niinku aatelia siellä, jos katsoisi pelkästään siis korkeasti koulutettuja. Että meillä osa maakunnista sitten onnistuu jossakin, ja itse haluan ajatella niin, että näissä työttömyysasteissa on myös kysymys hyvin, hyvin pitkälle osaamisesta, eli onko pystytty kehittämään sen
koko väestöpohjan osaamista ja pitämään sitä mukana siinä kehityksessä. Tämä on vaan tämmöinen vähän niin kuin anekdootti, mutta mä nostan tämän tähän sen takia, meillä tuli just uudet väestöennusteet. Meillä on siis tällä hetkellä pikkasen vajaa 60 000 aloituspaikkaa, siis meillä ei ole mitään yksiselitteistä niin kuin lukua niin ei voida puhua aloituspaikoista sen takia, että, mutta tässä on mukana siis nuo yhteishaun, kevään yhteishaun. Sitten on paljon muitakin reittejä vielä, mutta tuossa mittakaavassa puhutaan. Ja sitten kun me katsotaan meidän ikäluokkaennusteita, että siis meillä on tällä hetkellä hirvittävä määrä aloituspaikkoja ja koulutuspaikkoja korkea-asteella. Meillä on niitä ammatillisessa koulutuksessa ja meidän ikäluokat on tätä tasoa. Ja siitä huolimatta meillä tällä hetkellä noin kolmasosa pyrkijöistä pääsee korkeakoulutuksen sisälle. Ja yhtä aikaa meillä on se tilanne, että meillä nuorimpien ikäluokkien koulutustaso laskee. Meillä on niin monta semmoista niin kuin sietämätöntä ristiriitaa tässä järjestelmässä. Sama koskee niin kuin näitä perusasteen varassa olevia. Meillä suoritetaan noin 120 000 ammatillista tutkintoa vuodessa. Siis kyllä, todella. Ja me periaatteessa ikäluokka, joka menee sinne, on noin niin kuin periaatteessa niin kuin noin puolet ikäluokasta. Eli että yhtä aikaa meillä on tämä tilanne, että meidän täytyy kehittää sen koko väestön osaamista, ei vaan kerran eikä kaksi, vaan niin kuin koko ajan ja systemaattisesti ja läpi sen työelämän. Ja siellä on niin kuin isoja koulutuksellisia interventioita, ja yhtä aikaa meillä on se tilanne, että meillä on ihan niin kuin valtava, myöskin ihan valtava resurssi käytössä, mutta me ei kerta kaikkiaan onnistuta sitä niin kuin kohdentamaan niin, että se olisi niin kuin, tehokkaasti käytössä. Ja tämä on, niin kuin, on tosi paljon viimeisen vuoden aikana, nyt kun istuu näitä erilaisia pöytiä, mä oon myös siis työttömyysvakuutusrahastohallituksessa ja tulevan työllisyysrahastohallituksessa, ja niin kuin hirvittävästi joutunut miettimään tätä niin kuin kokonaisuutta, mihin liittyy työ ja toimintakyky, osaaminen, osallisuus, hyvinvointi niin kuin laajasti ajateltuna, ja tajuaan yhä niin kuin selkeämmin sen, että näähän on meillä niin kuin aika lailla, jos me ajatellaan asiantuntijoiden puhetta ja asiantuntijoiden niin kuin hiekkalaatikoille, niin näille meillä on niin kuin jokaisella omat hiekkalaatikot ja meillä on se oma kielemme. Annikan kanssa istutaan samassa ryhmässä, missä pohditaan yli 55-vuotiaiden työllisyyttä. Ja siellä ollaan niin kuin niin sen tämän kysymyksen ytimessä, että miten niin, että me tullaan niin merkittävässä määrin meidän ongelmien ratkaisemisessa siihen kysymykseen, että me ei voida enää pitää erillään sitä työ- ja toimintakykyä ja sitä osaamista. Ja me ollaan ihan kusessa, jos me niin kun yritetään ratkaista niitä asioita niiden niin kun hallinnon ja palvelujärjestelmien omissa siiloista, siis toisin sanoen me ollaan jo pulassa. Ja tämä on se yksi keskeinen kysymys, mikä liittyy sosiaaliturvauudistukseen. Se tulee meidän koulutusjärjestelmään. Tämä työelämän ulkopuolella olevien suuri määrä, osatyökykyisten suuri määrä, perusasteen varassa olevien ja siellä tiedettyt niin kuin ongelmat ja haasteet, nämä tulee kaikki tähän samaan kysymykseen ja asiaan. Ja kertokaa, jos niin kuin ymmärrätte tai tajuatte tästä jotain niin kuin muuta johtopäätöstä, mutta mä en voi niin kuin ymmärtää mitään muuta mahdollisuutta kuin se, että meidän on pakko saada näissä palvelujärjestelmän muodoissa sellainen integraatio aikaiseksi, jossa sen ihmisen niin kuin hyvinvointia, osallisuutta, työ- ja toimintakykyä, osaamista jollain tavalla niin kuin arvioidaan ja autetaan eteenpäin semmoisella tavalla, mikä kohtaa niin kuin sen ihmisen tarpeet. Tuossa tuli hirveän hyvin esille tämä, että puhutaan aina tarpeista käsin, ja että lopulta kyse on niin kuin siitä, että mitä se ihminen haluaa. Ja siis se oli tosi hyvin sanottu, koska mä jotenkin omalle kielelleni puen sen niin, että nimenomaan siinä on kysymys siitä, että pystytäänkö se, että jos minä näen jollakin tarpeen,
niin silloinhan se tarkoittaa, tai järjestelmä näkee jollakin tarpeen, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että sen ihmisen pitää pystyä kokemaan se sama tarve. Ja tästähän on niinku osittain kysymys, että olipa sitten kysymys osatyökykyisistä tai työttömistä tai muusta, että siellä niin kun palvelujärjestelmässä tai kun me katsotaan näitä sosiaaliturvan erilaisia muotoja, niin me nähdään ikään kuin täältä, että nuo tarvitsee sitä, tätä ja tuota. Ja sitten kun he kokevat, että he eivät tarvitse, niin sitten me tullaan tähän kyykytyspuheeseen, että kiusataan ihmisiä. Ratkaisu ei ole se, että sanotaan, että okei, että no poistetaan kaikki tarveharkinta tai että no päästään helpommin työkyvyttömyyseläkkeelle, koska meillä ei ole siihen varaa, mutta miten me saadaan ikään kuin, miten me loikataan sieltä tarpeesta, joka voidaan aika hyvin niin kuin objektiivisesti arvioiden niin kuin näyttää olevan olemassa, niin miten me päästään sieltä siihen ihmisen omaan kokemukseen, että joo, mä tarvitsen tätä, ja se on se kokemus nimenomaan semmoinen emansipoiva. Niin siis se niin kuin on, että se on ihan totta, että ei auta yhtään mitään, että me sanotaan, että sä tarvitset osaamisen kehittämistä, jos se ihminen itse koe, siitä ei synny sitä niin kuin oikeata toimintaa, ja sitten me ajaudutaan tähän tällaiseen niin kuin sanktiojärjestelmään, ja me ollaan syvällä niin kuin syvällä siinä niin kuin kuilussa. Ja jos mä ajattelen, että jostakin asiasta oikeasti meidän pitäisi puhua niin kuin niin sanotusti aikuisten oikeasti, niin tästä asiasta. Eikä sitten oikeastaan ihan hirveästi mistään muusta. Jos me siitä aidosti niin kuin ymmärrettäisiin enemmän niin ja pystyttäisiin se toteuttamaan nimenomaan systeemisellä tasolla, että me puhutaan niin kuin volumeista. Ja tuli mieleen just tässä, kun oli näitä esimerkkejä näistä niin kuin maaseudun asioista. Niin kuin tosi olennaista on se, että meillä on siis tavallaan näissäkin just meillä on hirvittävä määrä erilaisia hankkeita ja erilaisia niin kuin yksittäisiä tavallaan panostuksia. Mutta jos emme onnistu luomaan jotain, joka on kustannustehokasta, niin sit se ei niin kuin elä eikä se lennä. Mutta mä haluaisin aina jotenkin puhua jotain mahdollistamis- ja mahdollisuuskieltä, mutta ei tämä mikään helppo rasti ole. Ja usein mietin sitä, että mikä on se sellainen niin kuin, tavallaan välintuleva tekijä tai muuttuja, joka pakottaa meidät niin kuin tästä pois. Et mikä se on se tapa, jolla se kansalaisopisto ja se lukio ja se ammatillinen oppilaitos ja se perusaste siellä niin kuin jollakin maaseutukunnassa niin kuin tekisi sellaista yhteistyötä, että se olisi jotenkin vakavasti otettavaa. Niin semmoista ei vielä valitettavasti ihan hirveästi ole. Toivottavasti se ei tapahdu vasta pako edessä. Kiitos.